pitkä vasen nopea kiristyy. Ja pitkä paha oikee. Pitkä K oikee kiristyy. Ja K vasen plus 5. Pitkä K vasen 100. Vasen nopea plus 3 hae pitkä serpu oikee kiristyy vähän. 3 pitkä vasen eri. 3 helppo oikee, 4 pitkä oikein nopea. 5 hae vähän pitkä vasen nopea plus. Ja jatkuu vasen eri. 7 K oikee heti lyhyt vasen nopea. 3 oikee eri kiristyy. Heti vasen nopea kiristyy. Oikee nopea plus, K vasen kiristyy. 3 pitkä oikee nopea plus, vasen eri. 3 lyhyt oikee eri, vasen täys. 5 nyppy vasemmalle 10 serpo oikee aukee. 5 vasen nopea heti oikee nopea miinus. 2 pitkä vasen eri plus 100 huomio ristiys serpo vasen aukee. Vasen täys 120 helppo oikee plus. 7 pitkä helppo oikee aukee 8 huomio hae pitkä K vasen plus ja pitkä K oikee plus aukee varo sisään. Nyppy oikealle 6 huomio lyhyt K vasen miinus aukee. 120 oikee täys miinus. 100 huomio K oikee miinus kiristyy heti lyhyt K vasen miinus. Oikee eri plus ja piru pitkä helppo vasen yli nyppylä 5 nyppy oikee täys. 8 lyhyt vasen eri plus kivi sisällä aukee 120 lyhyt helppo oikee. Ja pitkä nyppy vähän vasemmalle 3 pitkä helppo vasen sumppuun.
paha oikee aukee vähän hiekkaa. 7. Huomio hae vähän pitkä vasen nopee miinus. Sumppuun. 2. Pitkä K vasen sumppuun. Ja vasen ja lyhyt K oikee. Heti pitkä K vasen miinus kapee. Ja piru pitkä oikee nopee plus helppo alku. Kiristyy vähän. Heti pitkä vasen nopee plus. Ja huomio 3 pitkä paha oikee. Ja vasen eri. Ja oikea eri tosi kapea. Heti tosi pitkä vasen eri. Kiristyy pahasti sumppuun. Ja huomio oikee 6. Paha oikee levenee. 2. Lyhyt helppo oikee. 4. Piru pitkä vasen nopee. Heti piru pitkä oikee nopee plus. 8 huomio. Vasen jatkuu pitkä vasen nopee miinus sumppuun. 4. K oikee miinus. Ja paha vasen risteys. 7 huomio. Vasen ja pitkä paha oikee kanto ulkona. Vasen täys 7. Vasen täys yli nypyn pidä sisällä. Heti lyhyt helppo oikee varo sisään. Ja lyhyt helppo vasen. Huomio heti hyppy eri. Ja hyppy vähän oikealle eri. 3 hyppy eri. 5 hae. Lyhyt vasen eri alas. 15 huomio K oikee miinus vetee. Heti pitkä paha vasen. Oikee nopea plus 3 hyppy oikealle. Eri sumppu varo sisään. Oikee täys 180, oikee täys 140. Helppo vasen plus. Heti huomiolla pitkä oikee eri plus. Ja hae vähän pitkä vasen eri kiristyy. 2 piru pitkä K oikee plus. Ja vasen täys. Ja pidä vasemmalla 420. Sikaani huomio. Nyt. 100 tultu. 150, 200, 250, 300. On lyhyt oikee nopee. Heti pitkä paha vasen. Oikein 200. Tosi pitkä K oikee kiristyy. Ja vasen täys. 120. Huomio nyppy 8 pitkä vasen nopee. Ja tosi pitkä K oikee plus aukee vähän. 300. Huomio pitkä oikee nopee sumppuun. Paljon. 300. Heti pitkä vasen nopee plus. Pidä vasemmalla tupla huomio, tiukka serpo oikein, tosi kapea portti. 120. Pitkä oikein nopea miinus, vähän soraa, heti pitkä vasen nopea. Kolme lyhyt vasen nopea plus ja lyhyt oikein nopea miinus. 6. Huomio, paha vasen aukee. 4. Soralle vasen eri. Heti pitkä K oikein plus. Vasen täys 120. Maybe sometimes goes for it a bit too much. He said that he goes for it in a smooth, all their defence posts. He's had the ground. Now maybe this is a good sign for a fast. Oh, look at the back of the car. Bit Tommy off there. If you don't hit concrete blocks, now you hit fence posts. So maybe he saw Gronholm's quick time was by hitting those fence posts. So he's gone for the same section. And that's not going to slow him at all. In fact, if he loses it, he saves a bit of weight. So Tommy on a charge. I'm glad to say he's going to take it easy and have a steady first day. Well, he's running 7th overall at the moment. He'll be happy to be there. We'll see the slow motion here, but the understeer on the car. Then it grips and bites, slides wide, and then ripples that fence. And you see it's almost like a elastic fence post. It all returned. I hope he's going to pay the farmer for that. We were saying actually, weren't we, jokingly, that
Tommy's going to hit one of these fence posts, and there he does. Now he's left that tight chicane. Where are we now? Braking hard into the first gravelly section of the whole stage, coming down to our split time. It's 44.7 is Gronholm, and he's within touch, 0.9 of a second down now. But he may make up a bit across by the lake, but then there's that last slippy tarmac section to come. Do you honestly tell me, Tiff, I mean, you see that bit hanging off at the back, that's not going to slow him down at all? No, not an inch. He probably won't even know it's hanging off there, because he certainly won't be looking in his mirrors. He'll be just eyes glued ahead, that lovely calm face he had when he's driving. So much different. You watch Gilles Benizzi, the French Mr. the Berger, he's huffing his cheeks out. You watch McRae and Richard Burton, incredibly relaxed at the wheel. Oriel, as I said earlier, very animated. And but Tommy staring ahead all the time. Very near the edge there, though, Tommy. He seems half asleep sometimes when you go and talk to him at the end, but put him behind that. He's a man with a grin on his face always, loves his rally, loves driving right at the limit. And great to watch, great fan of all this sport. He's won 4 events this year, started ever so well, won the first 2 events, laid his marker down very early on in Monte Carlo and then in Sweden. One on the gravel in New Zealand, one on the tarmac. He's a far better tarmac driver now than he used to be. But he's also 3.2 seconds interesting, lost another 2 seconds, so even that section around the lake seems to be getting slower as the cars go through. It might be rutting up a bit, there might be extra muck coming across the track. So it's interesting how stage develops, and it's one aspect of rallying again. You don't all get the same sort of track to drive on. Surface changes as different cars go through. So it's something that often in rally drivers complain about, that I ran first on the road and that was slower, or I ran last and was slower. And of course, the back of this stage, we've got the other 140 odd competitors to come through this stage still. Plenty of entertainment for these spectators massed here at Blenheim. So a lot more rally cars to come through once this Top Gun section is finished. It's been good, hasn't it, Tim? Fantastic. And this this use of this grass tarmac, I'm not sure whether the gardeners are going to be very pleased. But Tommy way off the track to get a better entry, hits the banner on the way through. I've heard of cutting the road, we don't have to cut the advertising all these off as well, Tommy. One more corner, a very adventurous run from Mackin, almost out of character, I would say. Way off the road. He's doing it Tiff style. Go on, Tommy, I'm impressed. Come on, Tommy. It says 71.2 seconds behind us. Siinä tulee Mitsubishillään Tommi Mäkinen lähtöön. Jyväskylän ralli on valmiina alkamaan. MM-sarjan johdossa oleva Mäkinen hymyilee ja lähtee ja sora lentää. Siitä lähtee 8,4 kilometriä matkaa ja nyt tullaan mukaan sitten Mäkisen ja Mannisenmäen yhteistyöhön. Ja kuvat kertovat, että Mäkisellä ovat tällä hetkellä ainakin ajolinjat kohdallaan. Hieman käydään siellä ojan pohjilla, mutta Mannisenmäki lukee tiukasti. Ollaan ajettu runsaat 3 kilometriä tätä runsaan 8 kilometrin erikoiskoetta ja Mannisenmäki lukee karttaa täysillä. Ja erittäin keskittyneesti Mäkinen vetelee ja siellä yleisöä 1000 määrin seuraa Mäkisen edesottamuksia rallireitillä. Odotukset ovat korkealla, mutta mitä tapahtuu? Kuunnellaan Mannisenmäen luentaa. Lyhyt helppo vasen plus yli aukee 2,5. Lyhyt helppo oikee plus 9, huomio pitkä oikee, tiukka ylös aukee. 100. Oikee täys yli 100. Nyppy oikealle eri plus huomio 35, hidas vasen takavinoristeys. 5. Tähän asti näyttää reitti sujuvan hyvin, siinä hieman vauhti pysähtyy, tiukka kurva, mutta Mannisenmäen luenta jatkuu ja Mäkinen kiihdyttää Mitsubishinsa vauhtiin. Mutta edessä on kuitenkin tiukkoja paikkoja. Nyppy täys 9, helppo oikein minus sumppu, puu, pikku kivi sisällä, heti vasen 2, lyhyt K oikein. 5, pitkä K vasen aukee vähän ja kirraa alas. 10, oikein nopea plus kivi sisällä aukee heti. 200. Pitkä oikein eri plus pieni kivi sisällä. 120. Tommi Mäkisen ralli on lähestymässä päätöstään. Kuunnellaan Mannisenmäkiä. 5. Pitkä K vasen plus aukee heti. 7.
pikku nyppy, pitkä paha oikee risteys, pikku sumppu. Ja vasen 3. Lyhyt vasen eri yli 5. Vasen miinus tiukka sumppu, heti lyhyt oikee eri plus aukee. 5. Lyhyt helppo oikee plus 4, oikee 15, pitkä oikee nopea miinus risteys. Ja vasen eri plus 5. Oikee ja lyhyt helppo vasen 120, pitkä vasen nopea plus aukee. Ja vasen täys 4 ylös. Oi vittu jenkkevä. Saatana pasku. Ei se ollut mitään muuta kuin ihan oma moka. Helppo vasen plus 8. Lyhyt oikee eri plus 6. Varo vasen sumppu, heti oikee 2. Oikee plus ja pitkä vasen plus 2. Oikee nopea plus kapenee kirraa pahasti. 4. Vasen 3. Pitkä vasen nopea miinus. Heti pirun pitkä oikee nopea plus. Heti vasen minus oikee huomio vesi yli tien ja pitkä vasen täys vettä. Jatkuu vasen eri plus vähän plus. Vasen 4. Vasen 2. Tiukka servo oikee risteys. 5. Pitkä vasen plus 7. Pitkä oikee plus 8. Vasen eri sumppu. Heti lyhyt oikee eri pikku sumppu. 3. Lyhyt oikee eri 6. Lyhyt vasen eri. Heti lyhyt vasen plus jatkuu pirumikki oikee. Ja vasen miinus sumppu. Ja oikee 2. Pitkä vasen nopea plus. Ja helppo vasen 3. Jatkuu pitkä nyppy oikeelle 15. Vasen nopea plus 3. Hae vasen. Oikee täys 4. Vasen yli 3. Pitkä oikee plus. Heti pitkä vasen kirraa vähän. 2. Pitkä oikee. Heti vasen kapeen aukee. 6. Minä oikeella vasen. Heti oikee eri plus 110. Oikee 2. Huomio vasen eri helppo kapeen aukee. 100. Vasen täys 120. Huomio pitkä oikee nopea aukee heti vähän. 2. Pitkä vasen nopea plus oikee aukee heti spooni alussa. 5. Lyhyt vasen eri kivi sisällä 4. Pitkä vasen nopea plus helppo. 3. Pirun pitkä oikee nopea plus helppo. Heti vasen. Ja oikee kirraa nopea plus. Pitkä vasen plus 5. Oikee miinus. Heti pitkä vasen nopea plus kirraa vähän. 2. Pitkä oikee tiukka. 6. Pirun pitkä oikee nopea varos sisään. 8. Pitkä vasen nopea tiukka aukee. Ja pirun pitkä oikee miinus tiukka. Huomio 2. Hae pirun pitkä oikee nopea. 5. Roskaa jarrutuksessa vasen miinus kapeen. Heti lyhyt oikee eri 4. Hae pitkä vasen plus kapeen. 2. Huomio pitkä oikee nopea miinus. Ja pirun pitkä vasen nopea miinus. 7. Pirun pitkä oikee nopea miinus. 5. Pirun pitkä vasen nopea miinus kapeen. 2. Pirun pitkä oikee nopea miinus kirraa vähän. Ja pitkä vasen nopea miinus kapeen aukee. 3. Pirun pitkä oikee nopea aukee vähän ja pitkä servo vasen.
vasen 15, vasen nopea tiukka, pitkä K oikein, 2, servo oikein kirjaa. Ja K vasen.